Tervetuloa kuuntelemaan podcastini ensimmäistä jaksoa Lähtöruutussa. Nyt se oli sitten äänen sanottu. Diagnoosi nimittäin syöpä, cancer, minulla, kyllä. Tähän muutokseen en ollut lainkaan valmis, eikä kukaan voi olla. Mutta varmasti on monia, jotka ovat olleet ja jotka tulevat olemaan juuri samalla lähtöviivalla kuin minä sillä hetkellä. Tämä ei ole mikään poikkeuksellinen tarina tai harvinainen tapaus, mutta siitä hetkestä lähtien syntyi minun tarinani. Kaikki alkoi aivan tavallisesta toimenpiteestä, johon menin vain varmistamaan, että kaikki on hyvin. Olin sairaalassa tuntia ennen toimenpiteen alkua, vaihtoin vaatteet ja jäin aulaan odottamaan. Katselin ympärilläni istuvia ihmisiä. Kaikki odottivat rauhallisina ja ajattelin, että heilläkin oli jokin pieni huolenaihe, jokin, joka vaati selvitystä. Nurkassa istui nuori mies, joka oli jo palannut toimenpiteestä, ja hoitaja kävi kysymässä, kuinka hän voi. Vanhempi mies oli tullut saattajan kanssa, ja he puhuivat hiljaa keskenään. Kaikilla oli samanlaiset sairaalavaatteet, mikä loi kummalliseen yhtäkuuluvuuden tunteen. Ainoa ero oli pyömien väreissä, koska koot on jaettu värien mukaan, mikä helpottaa henkilökunnan työtä, kun vaatteita jaetaan seuraaville potilaille. Pelkäsin tutkimusta, koska olin tyhmänä lukenut netistä ihmisten kokemuksia kolonoskopiasta. En tee sitä enää koskaan, enkä suosittele kenellekään. Toki jokainen kokee toimenpiteet eri tavalla, mutta kaikki ne negatiiviset tarinat, joita olin lukenut, eivät pitäneet kohtallani lainkaan paikkansa. Toimenpiteeseen voi mennä täysin rauhallisin mielin, koska mitään kamalaa ei tapahtu. Minua tuli hakemaan iloinen ja ystävällinen sairaanhoitaja. Astuin hänen perässään huoneeseen ja hämmästyin hetkeksi. Lääkäri oli pukeutunut kuin olisi menossa leikkaukseen. Katselin ympärilleni ja päätin saman tien lopettaa instrumenttien tuijottamisen. Hoitaja kertoi rauhallisesti, ettei mitään pahaa tapahtu eikä mikään mene rikki. Kohtaloni lääkäri kertoi jo tutkimuksen aikana, ettei tulos ole hyvä. Hän selitti, että suolessa on kasvain ja että on erittäin todennäköistä, että se on pahanlaatuinen. Hän pyysi sairaanhoitajaa hakemaan koepalan ottamiseen tarvittavat välineet, ja ne vasta pelottavilta näyttivätkin. Ilmeni kertoi varmasti kaiken, koska lääkäri sekä hoitaja kiirehtivät vakuuttamaan, ettei minun tarvinnut huolehtia. En tuntisi mitään. Ja niin kävikin. En tuntenut mitään. Koko toimenpite meni oikeastaan nopeasti ja helposti. Sekä toimenpiteen aikana että sen jälkeen lääkäri ja hoitaja olivat hyvin huolehtivaisia. He kysyivät useaan otteeseen, miten käsittelen tätä uutista, olenko henkisesti kunnossa ja onko minulla ihmisiä, joiden kanssa puhua. He suosittelivat, ettei minun kannattaisi viettää ilta yksin. Vakuutin, että kaikki on hyvin, minulla on aikuiset lapset ja läheisiä ihmisiä ympärilläni, mutta jättin silti sanomatta, että ajoin nimenomaan viettää illan yksin. Halusin kuunnella itseäni, kehoani ja ajatuksiani selvittääkseni, mitä minä oikeastaan tunnen. Matkalla kotiin
katsoin itseäni bussin ikkunasta ja ajattelin, miten tässä nyt näin kävi. Olenhan täysin terve ihminen, minulla ei ole mitään syövän oireita. Mutta mitä tällaisessa tilanteessa kuuluisi tuntea? Olin yllättynyt, etten tuntenut mitään. Minulla ei ollut ainuttakaan negatiivista ajatusta tai pelkoa itseni suhteen. Ainoa asia, joka jyskytti päässäni, oli läheiseni. Miten kerron tästä heille? Miten voisin lieventää sitä informaation ja tunteiden tulvaa, jonka tällainen uutinen varmasti aiheuttaa? Minulle itselleni tämä oli oikeastaan helpointa. Minä olin tämän näytelmän päähenkilö ja tiesin, mitä ajattelen ja miten käsittelen tunteitani, jos ne alkavat nousta pintaan. Mutta läheisteni tunteisiin en voi vaikuttaa. Se hetki oli niin kummallinen. Jokaisena päivänä luemme uutisia siitä, kuinka jossain maailmassa tapahtui jotakin, mutta ne ovat aina jonkun toisen tarinoita jossain kaukana, kunnes yhtäkkiä se osuu omalle kohdalle tai lähelle. Ja silloin koko tapahtumien ketju saa aivan uuden merkityksen. Kaikki oli yhtäkkiä uutta. Mutta mitä nyt pitäisi tehdä? Pitäisikö minun tuntea jotain tiettyä, toimia toisin, kerätä tietoa, suunnitella? Tuo hetki tuntui tyhjöltä. Maailma ympärilläni jatkoi kulkuaan. Bussi ajoi eteenpäin, ihmiset nousivat kyytiin ja poistuivat. Ja minä istuin siinä omien ajatusteni kanssa, katselin ulos ikkunasta ja tunsin itseni samanaikaisesti sekä täysin läsnä olevaksi että täysin irralliseksi. Osa minusta halusi pitää kiinni tästä tavallisesta päivästä, siitä niin sanotusti normaalista elämästä, joka vielä muutama tunti sitten tuntui itsestäänselvyydeltä. Toinen osa tiesi, että tämä hetki, tämä päivä, tämä uutinen oli käännekohta. Jokin, jonka jälkeen kaikki tulisi olemaan erilaista. Mutta miten? Sitä en vielä tiennyt. Kotona keitin kahvin, istuin sohvalle ja kuuntelin hiljaisuutta. Se ei ollut enää tavanomainen hiljaisuus. Se oli kuin johtanto johonkin uuteen elämään, jossa minun täytyisi alkaa oppia jotakin, johon en ollut koskaan valmistautunut. En tiennyt vielä, millainen tämä matka tulisi olemaan, mutta yhdestä asiasta olin varma. Kulkisin sen loppuun asti. Yksi askel kerrallaan, päivä kerrallaan, ja katsoisin, minne se vie. Sisälläni valitsi täydellinen rauha. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa.